Siellä kulma liikkeellä. Hyvin tulee maalin edustalle ja kupsaa tähän otteluun loistavan alun. VPS Lahti Marttinen levittää käsiään erikoistilanteesta. Ja sieltä sitten tulee! Siltanen. Nyt pääsee KuPS etenemään hyvän näköisesti. Oikealle tulee Seth Saarinen. Luilu Tumba pääsee kokeilemaan, mutta ei saa vetoa kunnolla aikaa. Sitten uusi paikka ja siitä tulee maali. Ja se on Matias Siltanen, joka iskee pallon reppuun. Kyllä nopeutta riittää. Edelleen Nzoko. Lähteekö tästä syöttämään vai hakeeko omaa ratkaisua? Syöttää siihen Siltaselle. Ai että mitä namuttelua nyt minihuuhkajilta. Olipa upea. Artsu, sulle